Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on perjantai, viikonloppu alkaa tänään. Ja on tiedossa aika superkiva viikonloppu, koska huomenna on valmistujaisia. Ja sitten sunnuntaina on virallinen muutto Lahteen, eli päästä seuraamaan myös meidän muuttoa tällä vlogilla. Mä kuvaan siis koko viikonlopulta vähän klippejä. Tällä hetkellä mä oon matkalla taas kerran drivein treenaamaan mun ystävän Oonan kanssa. Siitä startataan päivä ja sitten laulutreeneihin, koska me esiinnytään huomenna itse asiassa yhdessä ympärijuhdissa mun duo-partnerin Juhan kanssa, niin sellaista tiedossa. Ihanaa olla täällä. Nyt mä lähden lämpäämään tonne juoksumatolle ja sitten lähtee treenikäynti. Oliko meillä hyvä jumppa? Meillä oli hyvä, mutta tosi hikinen. Joo, ja siis tuntui rankemmalta kuin yleensä, mutta ei se mitään, selvittiin. Jakso painaa tosi hyvin. Kyllä. Nyt on hyvä fiilis. Nyt on super hyvä fiilis. Me mennään tästä suihkuun ja meikä lähtee laulureeneihin. Ja perjantai viettää. Just näin. Mulle pitäisi olla täällä smoothieta. Kato, kynnet matchaa. Niin matchaakin. Ja paita. Hello. Kiitos. Nähdään huomenna. Nähdään. Hei hei. Siis aamulla lähtee temppelistä niiden isojen kulheen kaa, ja nykyään yleensä laitetaan niinku pikku muovipussissa se ruoka, että kaikki eri ruoat. Saavuin tosiaan hetki sitten kotiin ja mä oon tässä oikeastaan vaan pakkaillut kamoja. Vähän siistinyt kämppää, koska mä menen nytten 9 yöksi Sipooseen mun poikaystävän porukoille. Meillä on siellä tosiaan huomenna mun poikaystävän siskon ympärijuhlat. Niin mä menen sinne jo tänään ja mun ystävä Netta tulee tänne mun luokse Nalan seuraksi, niin Nalalla on täällä sitten kaikki hyvin. Mä saan kohta oikeastaan jo kyydin sinne Sipooseen ja Netta tulee tänne kans sitten kohta, niin mulla olisi tarkoitus nyt vielä käydä nopsaa tuossa kaupassa hakee Nalalle vähän ruokaa. Tosiaan tää viikonloppu on siksi aika spessu, koska meillä on muutto virallisesti tonne Lahteen, eli viime videolla me käytiin hakemaan se auto sieltä ja mä mainitsinkin, että mun poikaistava muuttaa sinne, niin nyt sunnuntaina me tehdään sitten virallisesti se muutto. Jäädään sinne sitten pariksi päiväksi, tai mun poikaistava jää sitten tietenkin koko ajaksi, mutta mä menen sinne nyt myös sitten pariksi päiväksi tässä. Siksi ajattelin kanssa, että on kiva kuvata vlogia tältä viikonlopulta, koska on niin paljon kaikkea kivaa tiedossa. Mulla on huomenna myös Sonjan synttärit sinnekin sitten vielä ylppärijuhlien jälkeen. Mutta joo, tämmönen pieni välitsekki. Mä tulin just kaupasta ja mä kävin hakemassa koiranhoitajalle vähän herkkuja. Tossa oli jotain ylijäämä irtokarkkeja eiliseltä, niin mä laitoin niitä kulhoon. Ja sit mä hain tämmöstä Ruby vadelmasuklaata. Kirjoitin pienen lapun Netalle ja sitten neilikoita. Ja täällä alkaa olla aika siistiä. Mä sain imuroitu, mun imuri oli vähän rikki, niin nyt mä sain sen jotenkin ihmeen kaupalla toimimaan. Siistin kämpän vähän, niin Netan on kivempi tulla tänne. Ja nyt itse asiassa mun pitäisi printata vielä huomisiin ylppäreihin yksi lahjakortti. Se on mun sähköpostissa, niin kaivan täältä mun printerin ja yritän saada tän toimimaan. Whenever I'm off to find a
a flavor of a memory. Whenever all the stars above a shine. Me ollaan vietetty vaan iltaa nyt tässä mun poikaystävän porukoilla. Ja katseltiin tuossa vähän telkkaria. Mä kävin äsken itse asiassa vielä iltakävelyllä vähän fiilistelee syysiltaa. Ja nytten otan suihkun, teen iltapuuron ja sitten aika lailla meenkin jo nukkumaan, koska huomenna on juhlan täyteinen päivä. Huomenna on siis noin mun poikaystävän siskon ylppärit. Sitten on ne yhdet ylppärit, mihin me mennään keikalle laulamaan. Ja sitten mä tuun takas keikalta vielä sinne mun poikaystävän siskon ylppäreihin. Ja sitten sieltä mä lähden vielä illaksi Sonjan synttäreille. Eli kunnon juhlapäivä tiedossa ja aika pitkä päivä, niin nyt täytyy kyllä saada ainakin 8 tuntia unta, että jaksaa. Huomenna aamulla mulla on myös juoksutreeni, viikon vikatreeni, ja se olisi semmonen 8 kilsan lenkki vähän nousevalla vauhdilla. Mä voisin kertoa huomenna siitä lisää, mutta sen teen vielä aamulla, niin laitoin herätyksen 8 ja mä menen sit heti 8 juokseen ja sitten kerkeen hyvin vielä laittautuu päivää varten, mutta nyt suihkuun, koska mulla on tosi älä olo. Jep, mä just katon tästä tyttäriä. Kaikki shaiba lähtee kyllä tällä. Sieltä löytyy. Tää on hyvä, kun on niin iso puuro, ettei mä haluaisi lautaselle. Pursuu vaan yli. Mä olin siellä. Et näki, et sä nautti. Joo. Nyt on hampaatkin valkastu. Kokeilin semmoista dermosilin hampaiden valkaisu jotain juttua. Ja toimi ihan hyvin. En mä tiedä, oliko tässä nyt hirveästi eroa, mutta kokeilinpa ainakin, mutta nyt mä painun pehkuihin ja huomenna on pitkä päivä, niin palataan huomenna. Hyvää huomenta täältä Sipoosta. Mä heräsin tossa ihan hetki sitten, kello on tällä hetkellä 8.20. Ja mun on tarkoitus lähteä nytten mun juoksulenkille. Tänään tiedossa 8 kilsaa kiihtyvällä vauhdilla. Sillä nyt ekat 3 kilsaa mennään 5.30 vauhdilla. Tokat 3 kilsaa mennään 5 minuutin vauhdilla. Ja vikat 2 kilsaa mennään 4.30 vauhdilla. Toi 4.30 vauhti on mulle oikeesti tosi kova. Mua vähän jännittää, miten mä pystyn ylläpitämään 2 kilsaa sitä vauhtia. Se onkin tässä tarkoitus, että pitää olla haastavaa. Mä otan tuohon alle semmosen 2 kilsan ihan rennon hölkän ja teen sitä ennen vielä avaukset tässä pihalla ennen kuin lähden. Tulee sitten semmonen kokonaisuudessaan 10 lenkki. Nyt mä lähden lämpäämään ja sit lenkin. It doesn't even matter how hard I try, 'cause when I hear your voice my walls come down. Boy, you are the only thing I want. There must be a way I can make you see that. Huhhuh, lenkki oli siinä, oli aika, no, hapokas tossa loppua kohden, mutta meni ihan super hyvin. Mä oon oikeesti tosi tyytyväinen itteeni. Nyt mä otan ehkä pienet venyttelyt tässä ja sit mä menen herättää mun poikaystävän. Ja sit me tehdään yhdessä aamupalaa ja sit mä alan laittautua päivää varten. Täällä on onneksi aivan ihana keli, niin tulee varmasti hyvä juhlapäivä tänään. Mitä tää muist? Tässä kävi nyt niin, että muita storeja tultaisi. Sitten alkaa laittautuminen. Mulla on täällä kunnon meikkileiri ja peili tuossa valmiina ja vähän kahvia ja musaa, niin tällä tulee hyvä. Nyt on ready. Tämmönen tuli luukista. Hiukset vähän kiharrettu ja sit mulla on Marimekon tämmönen mekko, minkä vasta viime kesänä. Tätä en oo päässyt vielä tänä kesän käyttämään, niin ihan sika kiva. Ja itse asiassa mä laitan tämmöset kenkulit. Mä en oo kuvannut nyt ton jälkeen mitään, kun mä laitoin tosta, että me oltiin lähes tonne juhliin. Mutta tosiaan ollut aikamoinen menopäivä. Siis mentiin tosiaan sinne ylppäreihin ja oikeastaan mä ehdin olla siinä vaan hetken, kunnes mun piti lähteä sinne keikalle. Keikka meni hyvin.
Ja keikalta lähdettiin suoraan takaisin niihin mun poikaystävän ylppäreihin, koska me laulettiin myös siellä yllätyksenä tälle poikaystävän siskolle. Ja sit mä jäin sinne vielä hetkeksi syömään ja hengailemaan. Ja nyt mä kävin heittämässä mun laulupartnerin Juhan kotiin Järvenpäähän. Ja nyt mä ajan Järvenpäästä vielä Helsingin keskustaan Sonjan synttäreille. Ja siis musta mä oon istunut tänään autossa niinku koko ajan, ja niin oonkin kyllä. Kaikki nää ajat, kun en oo ollut laulamassa tai juhlissa, niin oon istunut autossa. Mut ei se mitään. Vielä jaksaa. Mä menen tosiaan tonne juhliin nyt muutamaksi tunniksi käymään vielä, koska sitten huomenna on itse asiassa iso päivä. Huomenna on virallinen Lahteen muuttopäivä, ja me heti aamusta muutetaan tai lähdetään muuttamaan. Me ollaan osakamoista tosiaan jo viety, mutta niin kun, osa on vielä viemättä, niin heti aamusta ruvetaan sitä hommaa hoitaa, niin tulee kyllä ihan superkiva päivä, ja mä jään sitten huomenna itse asiassa Lahteen muutamaksi päiväksi mun poikaystävän kanssa. Niin tulee ihan sikakiva ensi viikko, ja muutenkin mä oon tosi innoissani tosta huomisesta. Niin sen voimalla nyt vielä tää ilta jaksaa loppuun asti. On kyllä ihana mennä tonne, totta kai tonne synttäreille ja nähdä ystäviä, mutta valehtelisin, jos väittäisin, että ei paina tää päivä tässä vaiheessa, mutta ei se mitään, ollut kiva päivä. Täällä on meidän birthday girl. Hello! Hyvää synttäriä! Hyvää huomenta. Täällä on tämmönen kaos tänään. Pakkailut käynnissä, ja nyt me lähdetään viemään roskia ja sitten kohti Lahtea, vai mitä, Naltsu? Luultavasti tietää enemmän siitä, mitä miehille tapahtui. Terkut tien päältä. Just tultiin Mäntsälään. Nyt matka jatkuu kohti Lahtea. Ei ole onneksi enää paljon ajettavaa, niin pian ollaan perillä. Otin meidän bearbellsit. Täällä kuulkaa ollaan Lahden kodissa laatikoiden keskellä. Kannettiin kaikki loputkin kavat. Me siis käytiin täällä jo tämän viikon keskiviikkona tuomassa kaikki nämä mun poikaystävän muuttokamat. Nyt mä otin kanssa jotain mun vaatteita, mitä mä nyt tuon tänne. Ja tää on kyllä ihan superkiva kämppä. Siis mä en malta odottaa, me päästään kunnolla laittaa tätä. Tää on siis kolmio, niin täällä on meille myös yksi tämmönen vähän niinku työhuone, mikä on ihan superkiva. Se on itseasiassa just tää, missä mä tällä hetkellä seison. Just tossa takana on olkkari, ja sit tuolla näkyy meidän makkari. Ja sit tässä on tosi iso keittiö, mistä mä oon myös innoissa, niin mä pääsen tekemään siellä kaikkia kivoja reseptivideoja ja muita, mitä mun valmennuksissa pidän, niin on kyllä tosi innoissani. Ai että, tänään vietetään koko päivä täällä ja laitetaan kotikuntoon, ja meille tulee myös yhdet kaverit tässä käymään ja niin edespäin, niin kyllä tästä vielä hyvä tulee. Se vieraspaikki on ei näy. Täällä alkaa näyttää keittiö jo ihan kodilta. Aika kiva. Ja sää on kuin morsia täällä Suomen Chicagossa. Ei oo sää kuin morsia kyllä tänään, mutta ei se mitään. Tultiin vielä käppäilemään ja vähän tutkailemaan lahtihuudeja. Täällä on ollut tänään vähän sateinen päivä, siksi mäkin näytän tämmöseltä. Huomenna mä pääsin sit Nalankaa kans vähän tsiikailemaan, että millaisia lenkkimaastoja me löydetään. Mä oon saanut kyllä ihan sikana vinkkejä. Mä kysyin Instagramissa Lahti-vinkkejä, niin mä oon saanut tosi paljon hyviä vinkkejä. Kiitos kaikille teille, jotka laitoitte. Mä niitä mielelläni täällä vähän kokeilen ja tutkailen kaikkia paikkoja. Mutta loppuilta niin ollaan, käydään kävelyllä ja sit vaan puretaan vähän kamoja ja siinäpä se menee. Onko meidän muuttokoira ihan poikki täällä, onko? Voi Naltsu. Onpa ollut päivä. Mä just saavun tänne makkariin, kattokas kuka täällä on. Saatiin äsken syötyä iltapalat ja
Nyt mun poikaystävä meni vielä suihkuun ja mä kävin peseen hampaat ja mä oon aika done tälle päivälle. Mä itse sovin huomisaamulle heti treenitreffit. Mä menen tonne CrossFit-Lahteen tutustumaan ja mulla on siellä muutama tuttu, ketkä treenaa siellä, niin mä menen sitten yhden heistä kanssa huomenna aamulla treenille, mikä on ihan superkiva. Ja sitten mä tuun tänne vaan kämpille tekemään töitä ja käytän nalan jossain vaiheessa kävelyllä ja näin edelleen perusarkea. Ja hei, tähän videon loppuun mä haluan vielä kertoa tosta mun live-valmennuksesta. Eli se starttaa taas huomenna. Jos et oo kuullut, niin kyseessä on tämmönen 3 viikon live-treenivalmennus, missä treenataan yhdessä mun kanssa livenä. Eli mä pidän live-lähetyksinä ne treenit 3 kertaa viikossa. Ne on Facebook-ryhmän kautta. Siellä on super monipuolisesti erilaisia treenejä ja sen lisäksi mä pidän reseptilivejä 2 ja luentolivejä 2. Ja 39€ on toi hinta, startti huomenna, siitä 3 viikkoa ollaan tiiviisti yhdessä. Mä laitan infoboksiin lisää infoa, voit käydä sieltä lukemassa ja vielä tän viikon ajan kerkeä liittyy mukaan. Eli olisi ihana nähdä mahdollisimman moni teistä siellä. Viime live-valmennuksessa tykättiin ainakin tosi tosi paljon. Mutta nyt mä haluan kiittää sua, että sä katsoit tän videon. Muista tilata mun kanava, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Ja siihen asti, moi moi!